Eli tässä on nyt tää sitten, täällä olisi ollut tätä Windows XP:tä varten tehty tämä käyttis, mutta nyt te näette, että jos laittaa enemmän kuin 512 megaa muistia, tai voihan se säätää tuolta asetuksista, mutta se on aika vaikeeta, koska tuolla YouTubessa olevat vinkitkin, niin ne on kaikki siinä englanninkielisessä versiossa. Tai voisimme semmosenkin ladata, mutta nyt te näette, mitä tapahtuu. Kun me laitetaan semmonen tällainen tänne, tällainen komento. Vanhaa hardwarea. Niin kuin näette. Tapahtuu näin. 98 vaatii vähintään 16 megatauon muistia. Ja välillä joillakin käy semmottiin, että se sanoo niin, että ei ole RAM muistia, jos on liikaa. Mut tällainen tähän asti ollaan päästy. Nyt mun täytyy hakea roskiksesta myös tommonen FAT32 kiintolevy, koska mulla on tuolla liitetty nyt se 160 giganen Seagate, ja täällähän on tää OK-nappi. Ja sit täällä on tällainen ominaisuus, eli painetaan siirrä. Mä voin siirtää sitä, miten mä nyt sitten haluankin. Nyt se välillä häviää. Ja normaalistihan tässä käy semmottiin, että tähän vaan plompsahtaa tekstiä, että hyväksyt nämä ja nämä, mutta nyt mä näytän teille kaikille, että miten tää nyt sitten menee alusta. Painetaan alusta reset. Toi myös sisältää tuolla Win98 kansiossakin sisältyy toi asennat.exe. Sitten me laitetaan tänne tämä asenna uudestaan, niin tämä on nyt tämä. Tonne voi kirjoitella mitä sattuu, että saa niitä RAM-juttuja ja näin poispäin. Mutta nyt mä sain suomenkielisen ladattu tämmösen 98 tänne, ja tää toimii täydellisesti. Ja nyt se tarkistaa C-asemaa, ja täällä sanotaan, että kaikki on oikein. Se V-kirjan tarkoittaa niinku tässä suomen kielen versiossa on tommonen V, mutta sit siinä englannin versiossa on toi semmoinen kunnollisen paremman näköinen V-kirjain. Jos se olisi X, mutta jos tulee X, niin sit se on väärin. Ja edelleen sama juttu. On niin kuin ihan mukavan pitkälle ollaan päästy, että onhan tää siitä kaikesta. Ja onhan mulla sittenhän toi product key. Netistä mä en sitä saanut, mutta mulla on yksi oma tuote avain tällaiseen netti-Windowsiin. Siinäkin tuo pomilämpärin pohjassa on 98 tuoteavain. Ja netistäkin mä oon vähän katsellut product keytä. Ja sellattiin. Elikkä mä uskon, että mä käytän aika pitkään tätä Windows 98. Kunnes mä laitan tänne XP:n, koska tietenkin tämähän on vähän vanhempaa ja laadukasta Microsoft-laatua.